Nyt se on tämän kaavan ensimmäinen verkon kokureissu. Tää jänskyttää. Katsotaan tältä liikkuu. 2026 tammikuu. Mones päivä nyt on? 16 päivä. Vai 7? Tuntuuko tää olisi jäätä? Syvältä. Vitsi, on tää kyllä. On se kiinni. Tuolla honkella. Riippuuko se naru? Ei jumankaan. On tää verkko. Kato, kun tuossa kalakki olisi. Oho! Oho! Siellä on matikka. On kyllä tiukka. On yläkerta jääty. Mitäs on nää rupussa? Oh. Ei saa. Ei vittu, tää hajoaa ennen tää tulla. Se on sen verran tehnyt jäätä sinne. Niin. Lyhkäiset narut oli. Olihan meillä pitkät kuitenkin. Tarpeeksi pitkät sille sitten. Joo. Ensimmäinen vuosi. Lähtee tosi hyvin. Tää on tää jää niin epätasainen tuolla saakelit. Oho, tää taas hyytyy. Enää. Kuvaava se punainen valo. Sen verran isoja kaloja. Pitäisikö tuo matikka tuossa? Toi sua kun ei tuo verkko. Se tuolta vetää siis vähän takaisin. Kielekala nostettu vataverkko. Ei hajoa. Hyvä. Liikkuko yhtä? Tuolta pääsee jostain jäässä. Niin. Tuntuu, että tuo on tosi tiukka tuo. Pitääkö se tuolta pestä noussa? Eipä sitä pysty. Tässä tämmönen. Vähän turhaa hommahan tää. Että ehti löytyykö se Eikö se käy? verkko tuolla? Niin. Eteenpäin. Varmasti. Mä nyt mennään alle. Itse meni siinä. Joo, siellä et saa enää. Vesa. No, koukulla. Ei näy kyllä verkko. Eikä ne on narru. Se voi olla hyvällä. Ajaa kirreellä! Onko kirjalla? Siitä taisi olla. Se meni. Etpäin. Siitä on irti. Tää on tuolta. Nykäs tuosta vähän, että... Se on tältä pätkältä. Tästä näin. Se olisikin hyvä. Ei oo kiinni siitä. Tää? Ei oo siitäkin. Eikö? Ei, se on tänne. Nyt ollaan paikallisesti. Tuossa on meidän verkkomerkki. Se on tuossa ja tuoreen välissä. Joo, tuossa kohdassa on ainakin kiinni. Niin kettelät ei helposta. Kyllähän hyvinhän tuo lohkeet. Perhana työvoit! Tämmönen raila piti Ehti, tämmöisellä matkalla oli tää. Koko matkalta oli jäätynyt. Mitä hitto, siinä on kuitenkin 9 metriä vettä. Ihan käsittämätön juttu. Sulla on kyllä ihan iässä nää mie varmaan on mitään näillä aikaisilla. Ihan koppuista. Hanskat. Kasvussa. Mitenköhän tää nyt on? On niin solo mulla siinä. Otahan mikä mittu siinä. Ei saakeli. Tämä tätäkin mennyt ihan vastaan, sanon tästä kohta. Tämmönen mytty on täällä. Eikä riitty pitkälle, kun piti jo kalairrotuksen. Aika myty on tehnyt Mati. Ihan järkytön. Miten voi olla noin tuommoinen mytty? Katohan millainen mytty tää. Pyörii nyt.
Vetää se. Lähän vielä, otettahan tämä. Kauden eka kala. Vielä on syöty. Syöty kunnon. Tämä pitää rikkoa tuosta. Sitten tuo lapiolla. Joo jees. Sen verran meni aikko mennä. Pikkusen verkkoa. Laittakaa me tää verkko tältä muuten pois. Naamia kun mitä. Mitä? No niin, menehän sitten. No niin, minun verkko niin on. Laittakaa me tää verkko tältä pois. Pitäis naruun saada. Ei vittu. Tuollahan on se naru. Niin vaan pitää hakea. Tuolla on se naru. Ei, tuolla Niin, on tuossa. Niin, mutta siis On molemmat. Mitä se tuossa ollut vei? En minä mikään. Niin, mutta tässä on jäitä ja vaikka mitä. Pitäisikö ottaa sisälle tosissaan sulamaan. Mikä siinä? No joo. Tälle ensimmäinen nosto kun on lähössä tässä, niin minä sanon, että tää on tosi mukavaa tää verkkokala. Antaako ihmeen vastata? Jos 6 tuntia mennään laskissa, niin montako tuntia me ollaan teillä nyt oltu nostassa. Eikä ole vielä verkkoa tässä yllä. No on tässä jo perhana 3 tuntia. Aika mytyltäkin matikkaa. Ja hyvän kokoinen mutikka. Vedä vaan! Jatsi tuu. Kahtoo missä kunnossa se verkko on, niin no niin, olihan sillä kyllä aika paljon jäätä. No helekkästi sitä jää. Niin, oli se. Kyllä se hyvä olisi melkein sulamassa. On aika varma akaria kaudella. Oliko meillä puikkari? On. Semmoinen. Niin puikkarille suoraan vetässä. Kuuluu ihan kun tulloo tuo verkko, kun hirmu rumina kuuluu. Sillä on niitä niin paljon sitä jäätä. Täällä kyllä joku täällä on käynyt tuolla. Niin on. Miten se tullaan tuolle Oulusta? Nyt se lähtee menemään. No nyt. Siinä on joku käynyt. Niin. Toinen matikka tästä tuo sama. Tarviko? Ata jää. Älä. Päästä. Eikä toi olla kuin matikka. Kyllä sillä luulisi kuin haarus. Älä. On kyllä työllistä hommaa tää verkkokalastus. Kyllä täytyy sanoa, kun miettii. 6 tuntia lasketta ja sitten nostetta, niin Nyt, kato! Kato mikä siellä. Hauki! Hyvä. hyvän kokoinen. Kommia. Vielä elossa. Ei kun pappia. Pappia. Missä on meidän leka? Missä meillä lekaa? Nyt on meillä vähän varauduttu näihin isompiin. Missä oli se takana? Tuo on joku paljon hallia. 3 kiloa. Niin on. Paljon? Ei enemmän kuin 2. On. 3 on. 3.
Ja maha on Oi. täällä. Niin näin. Se on hauska nähdä, missä kohdissa oli jäätynyt se verkko, että mikä siinä on käynyt. Niin. Mitä se Vittu, että on lihava hauki. Niin. No tää on semmonen jouluhauki. Tuupikki olisi tyytyväinen, kun Tuomas saisi jouluna. Kehuskohan Trumpilista. Mitäs suostaa? Vähän käytetyn Nobelin päivänä sain tuossa. Niin, niin. Oi voi. On tuo parempi. Parempi kuin nopea. On pullakka kyllä, verkko. Tää on se muikku tää. Niin, niin. Täytyy vielä muikku sapaan. On hyvä. Tuonne on pilkkimies. Rimo. Hetkinen, onko tää Rex. onko se niinku, Pyörähtänyt onko se joten. niinku tuota? Niin, niin tässä. Joo, jäs. Tästä on hirmu reppu. Onko? Kato. Noniin. Ensimmäinen laa. Korpit sai. Tässä. Meneekö ne hupsis reissuun kyllä, että saa kiinnostaa. Pitäisikö se ensi viikonloppuna sitten jänis kautta verkkokalastushommat? Tää on riitte yhdelle päivälle tää verkko. No niin, mennään koko päivä. Ei, tuossa kyllä tehdä. Vuossa tää. Kuhia vaan. Ei tää olla, kun ei tää tunnu, että laskuhi. Aha. Ja mitä jäitä rupeaa vaan tulemaan, niin joku siinä on väkisin nostanut sinne. En kerki ottaa. Oisko ne kuhat loppunut pyhästäistä? Tuossa on joku sanoi, että voisi olla semmonen homma, että kun se on auki ollut täällä ja se on tullut sen kylmypeen. No. Täältä rupeaa vaan tulemaan näitä. Nyt rupeaa vaan reikiä sinne. Morkulo. Niin. Nyt tällä jos sais särettynä, niin lähdetään sitten uudelleen pumpassa. Kun tietäis vaikka mistä se johtuu, minkä takia se on noussut tuohon saatiin. Nää jäät, ne kyllä noussut tähän tuohon. Se on johonkin katon vetovaiheessa jäänyt voinut pikkusen jää johonkin kiinni. Niin. Jäty. Se on niin epätasainen tuolla alapuolella. Jään reunaa sinne vettä. Niin. Niin. Ei, jos ei kaloja nyt satu olla, niin on se kalaksi. Niin. Tää kyllä ei näitä saa sulaksi.
Pakko se on melkein. Tuo on otettu lämpin. Siinä on niin paljon sitä. Vajaa lämpin. Siellähän se autoremonttipakalla sulla. No kirjan laittaa lämmöihin. Häh? No kirjan laittaa lämmöihin siihen unin päälle pistää. Mökki haissuu. No sitä miekkitään, ei kalaa sattaa. Kala. Ei tässä nyt paljon. No ei. Sen verran pitää tuota. Kalaamme. Siinä on nyt, miten sattuu. Oi perä. Tää oli tää. Yläinen pysyy ehjänä. Tuo on Se on kyllä ihme, kun saavutus. moottorsahla kun meni. Ei, nostettu ylös. Tää on tuo murikki joutu. Ottaisiko joku lapiolla nuo? Siinä on vähän isompi reikä siinä. Säilyykö se tuo kala paremmin verkossa kuin jäitä laittaa? Niin. On mutta aika iso reikä. On siinä Annatko? Varmaan jossain vaiheessa se perää. niin iso. Nyt riitti tuo naru. No niin. Kunnon pappi on matkassa nyt. Verkon päkkiä. Ei ainakaan tullut vielä tuossa kiinni. Minä olisin lyönyt kelkan kääntiin ja laitin kovia. Mitenköhän se nuipeli oli otettiin nostaa? Se varmaan siinä vetovaahtissa jäi. Niin. Silleen se on väkisikkä. Ei siinä muita vaihtoehtoja. Sitä mietittiin silloin kun vejetään, jotta Outto tässä on. Niin. Että nostetaanko ylös, että menikö sinne kala. Niin. Se otti sinne jään pintaan kiinni. Huonosti on kuhaa kyllä liikkunut. Kuvat on kyllä syvää. Paikkakuhia pitäisi sitä olla. Se nyt mikä verkko me nyt seuraavan kerran, se sininen verkko. Niin se on vaan 6 metriä. Niin mutta tuota. On tossa 9 metriä vettä. Että ei se On, se pitäisi siinä olla. Niin. Pitäisi. Tuossa ei se on revennyt tuo verkko nyt, että se kellukkeet noussee pintaan. Niin. Ei. Sitten se taas kiinni. Tyhjä taittaa. Kaikki kuhat ollaan viime talvena pyydetty. Niin kuin kelläkäs tässä verkot oli. Meillähän oli vähän eri. Tässä oli just. Oliko tässä? Oli ihan justissa tässä. Niin se Tässä oli just. Okei. Okay. Kun niin se taisi olla. Siellä. Näkyykö se jo? Ois kuule pilaa. Olisiko jääpalikka siellä? Oli kyllä joku lahnalla posti. Niin. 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 Auki, tuon pistämään monne ossa. Ei mulle Kyllähän näväkät on kyllä tullut kun niin kovasti tässä toukoa. Tää saa riisellä pizza ostaa.
On. Kuha oli siinä. Olihan sillä kuhaa. On sulla vielä joku? Niin on näkyy tuolla. Ale kuhaa tattala siellä. Tattala kuhaa siellä. Ei nyt ihan. Eturia jutun mennä. Vähän kaasta. Lätsikään tää tonne taaksepäin. Saattaa hyvin lähteä. On siellä joku lippukka vielä alla. Just on tommonen sopiva kone mulle tuo kuva. Se on liian iso. Just työn. Muu pussi ei oo kyllä perään. Verkko on noin. Sä laitat kelekalla. Enkin aina. Nähdään se tuossa. Pyssyy se tuossa. Mennään. Laatikolla laittaa. Ei hyvin tuossa. Koirallehan tuo on hyvä tuo lahnalikko. Uusi. Käytetään. Kyllä tuntuu niin äkkinäiseltä touhuta tänne. Eikä tarvi kuin suolakolla viskata. Niin. Sitä kun ei oo ihan heti tehty tää homma. Onko tää sun verkko kyllä aika hankalaa? Aina itse. Liian vahva silmä. Ei katso. Iso kuva. No, mitä? Ansi sun. Hansi. Repkytty täällä. No niin. Otetaan vielä se yksi kalas. Laitetaan Niin, no pitää se setvi. Mä näihin näyttiin tässä sillä. Se on joku jääpalikka. Ei siinä. On siinä kuhaa löytyy. Kyllähän tästä tuli joka ajan. Vieläkö sillä on? Ei tee. Anna niitä ennenkin. Kovaa saat. Ennenkin kasvamaan jätetty. Niin. Pitääkö me viikolla käydä tähän tyrkyttämistukseen? Mitä mieltä verkkoreissusta? Lyhyt reissu. Paljon oli muuten kello? Se on Vähän tultiin 9:30. niin. Kello on taas vartin yli 1. Vartin yli 1. No kyllä mä nyt varaverkko tuohon vetää sitten. Ei yhden verkon varaan käyttöön. Ensi kerralla tullaan sitten hirmusaa. Ja Samanlainen tilolia. Mitä nyt? niin, onnistui täydellisesti. Ja tää oli harjoittelureissu taas. Tää oli taas. Joo.